seuraavaksi, hyvät ystävät, on sen aika. On sen aika. Mitä me olemme yhdessä täällä tänään tehneet? Kutsutaan päivän sankari lavalle, jos näin voi sanoa. Ja toivotetaan lavalle tervetulleeksi myös järjestävän seuran edustajia. Eli tässä illan järjestämisessä on ollut mukana valtava joukko ihmisiä, mukaan lukien kaikki teistä. Otetaan silleen ensinnäkin isot aplodit, että me kaikki tultiin tänään paikalle. Eli seuraavaksi lavalle tervetuloa Tiina Saukko, Mirva Merimaa ja Heikki Hursti! Ihan mielettömän suuri kunnia. Nyt Tavastia ääntä! Mielettömän iso kunnia edustaa tällaista joukkoa. Kaikki teidän lippurahat on tuossa, shekissä. Meillä on ollut valtava joukko porukkaa tekemässä tätä. Meillä on ollut enemmän vapaaehtoisia tarjolla kuin me ollaan edes tarvittu. Tämä auttamishalu, mitä tämä on herättänyt, niin on ollut aivan mykistävää. Joten niin kuin ensimmäiseksi kiitos teille kaikille, että olette täällä. Meillä on tässä logossa laastari ja se johtuu siitä, että eihän se mitä me yhdessä illassa tehdään Tavastialla, niin se on laastari Heikin työssä. Mutta me toivotaan kuitenkin, että tämä laastari antamalla niin me saadaan pikkasen hommaa eteenpäin ja myös herätettyä isompaa keskustelua perustoimeentulosta ja siitä, että tarvitsis me niin Suomen kaltaisessa sivistysvaltiossa edes olla leipäjonoja. Mutta totta vie niin kauan kuin me niitä tarvii olla, niin Hurstille hynää! Näettekö te, mitä tässä sekis lukee? Rakkaat ystävät, me ollaan tänään koottu yli 5-numeroinen summa. Veikko ja Lahja Hurstin laupenetyö ry:lle. Hyvät ystävät, 10 370 euroa. Ja se menee penni, viimeistä penniä myöten Heikin työhön. Kiitoksia kaikille teille. Kiitoksia Tavastialle, joka on antanut nämä tilat. Ja kiitos kaikille niitä organisaatioille, jotka tämän aikaan saanut. Kiitos kaikille bändin jäsenille ja solisteille ja näille upeille ihmisille, jotka täällä on esiintynyt. Tätä voisi tehdä silleen, että pidettäisiin joka torstaita. Hyvä Heikki! On niin hyvä meininki täällä ja eikä tää hynäkään pahjatteeksi olisi joka viikko. Mut ihan sydämelliset kiitokset. Niin kuin me tiedetään se, että tilanne on sellainen, että meillä on ollut rahat sillä tavalla, että kirstun pohja on näkynyt syystä, että lahjoitusvaroja on tullut vähemmän ja kaupunki on leikannut niistä lupauksistaan aika ison loven meidän niistä avuista, mitä ollaan saatu. Ja sitä rahaa ollaan jouduttu käyttää sitten lahjoitusvarausta ja se on tehnyt ison loven meille, mutta nämä tällaiset asiat auttaa meitä eteenpäin ja meillä on kyllä menossa eteenpäin tuonne valtiovallan ministerillekin, että saataisiin siellä ihan vuosittain sellaista säännöllistä apua. Kun valtiovarainministeriöstä siellä on 350 miljoonaa euroa, joka jaetaan erilaisille säätiöille, järjestöille ja yhdistyksille, niin me ei olla koskaan saatu sieltä yhtään mitään. Ihan totta, ja nyt meillä on viesti menossa sinne eteenpäin, että
että tähän hommaan tulisi korjaus. Ja kun sitä rahaa sitten saadaan, niin me pystytään myös pelkästään hoitamaan noita kuluja, vaan myös sitten ihan tätä meidän omaa työtämme niin kehittää ja laittaa sellaiseksi, että ei se meistäkään ole kiva nähdä noita leipäjonoja. Kun se menee satojen metrien päähän, niin kylmä sateinen ilma tai kaurinkon ilma, niin ihmiset jonottavat siellä. Mä olin tässä, jos sallitte, niin kaupungin erässä tilaisuudessa puhumassa, tai anteeksi, se oli järjestetty tilaisuus, jossa sitten niin kuin vähän syytettiin meitä, että näitä leipäjonoja on yleensä olemassa. Ja mä otin siellä kantaa, että eihän tämä meidän vika ole, että leipäjonoja on, mutta ihmisillä on vaan nälkä ja heillä on jääkaapit tyhjänä ja siitä nämä on syntynyt nämä ruokajonot. Ja me ollaan yksi näistä monista, jotka tahdomme olla auttamassa ja tämä meidän työmme on kuitenkin jo 50 vuotta täyttänyt tänä vuonna. Kiitoksia. Ja sen myötä me halutaan kanssa, että nämä leipäjonot niin kuin jäisi kokonaan historiaa. Et meillä on tarkoitus, jos me saadaan, niin yritetään niin kuin varoja, niin saada tällaiset logistiikkatilat, johonka me saataisiin sitten tätä tavaraa, mitä meille tulee ihan lavakaupalla, niin sieltä voitaisiin sitten jakaa sitä muille järjestöille ja muuta, että Helsingin katu olisi vähän siistimpi, kun sitä ei haluta näyttää, että näitä, meillä on tämmöisiä nälkäisiä ihmisiä täällä. Että viekää vaikka se jono sitten naapurin takapihalle, mutta ei tänne meille. Mutta niin kauan kuin meillä rahaa on siellä kirstussa, niin kauan kuin Suomessa on nälkäisiä, me halutaan auttaa. Kiitos Heikki. Pitäkää vielä paljon ääntä Heikille. Aika komea laastari saatiin aikaiseksi, mutta kuten sanottu, se on ihan laastari. Ja mä haluan tähän vielä, ennen kuin me esitellään seuraavan bändin, niin pyytää teiltä kaikilta apua. Ja huomenna, kun te olette somessa, niin jakakaa vielä kerran kuva tai muisto tältä illalta. Ja hurstinapu.fi-sivu, sieltä löytyy Veikko ja Lahja Hurstin lahjoitustili. Ja näyttäkää vaikka esimerkkiä ja pankaa sinne 10 euroa huomenna. Me halutaan, että tämä aalto jatkuu. Ja että me samalla annetaan myös epäluottamuslause niille ihmisille, jotka ajaa suomalaisia ahdinkoon tällä hetkellä Suomessa. Juuri näin, Veli. Ja jokainen artisti, joka täällä tänään esiintyy, niin heille tämä on ollut myös äärimmäisen tärkeää olla täällä tänään. Ja siksi kutsutaankin taas seuraava artisti lavalle, seuraava bändi lavalle, kyllä. Elikkä veljekset von Herzen. Pitäkää Andrew!